Mika on pornosivuilla. Näin on. Kiihkeä tunnelma Kuopion takahuoneessa. Noin puoli tuntia ennen keikkaa. Nyt tulee Alan Parkeri. Paikalla. Iltaa. On huhtikuun 6. päivä. Olemme Kuopiossa. Tuolla ei ole ketään. Tämä on keskiviikkoilta. Ehkä 7 ihmistä. Katsotaan tuleeko tästä yhtään mitään tästä hommasta. Hongisto Janne. 10 minuuttia keikkaa ja näyttää punkkarilta. Punk Janne. Kattelee jotain vaalihässäköitä Gallup-tuloksia ja miettii, että ketä äänestäisi. Siis Henris Pupin villiäkin villimpi takahuone. Kysypä vaimolta, että miltä tuntuu, että tommonen leuka on välissä tai sit semmonen, mikä meillä oli ennen. Käymään tupakalla. Ole hyvä. Ei lähde. Mets ei linsa, mets vaan huilaa. Reportaasi Henris Pupin tupakkikopista Encore ensimmäinen biisi. Viikossa pimeitä, mitä se tunnelma? Hyvä on. 3 biisiä tulee vielä. 10 minuuttia keikasta. Nyt lähdetään katsomaan kui crazy meininki. Kui crazy meininki! Täällä jengi bailaa vittu niin ankarasti. Takahuone on tämän naisin. Lähetään ne mielvaksa. Pienoilla. Rockeros. Hän on to fakta, että nää crazy meininki takahuoneessa. Keikan jälkeen. Me ollaan sääli. 40 eri saatu. Pelit on pelaa. Pelit on pelaa.